Morjesta. Ootko aina jossain menossa, kun suosikkisarjasi tulee telkkarista? DNA TV Hubi-palvelulla saat peruskanavilta ohjelmat tallennukseen vain yhdellä kännykän näpäytyksellä. Pistä saman tien aina koko sarja tallennukseen, niin saat varmasti joka jakson talteen. Ja aina siistiin järjestykseen. Tallennustilastakaan ei tarvi huolehtia, koska sitähän riittää rajattomasti. Ja hei, jos kuitenkin unohdit laittaa sen tallennuksen päälle, mutta ehdit kotiin ennen kuin ohjelma on loppunut, niin ei hätää, hyppää sohvalle ja pistä ohjelma pyörimään alusta.